nappia oikein alas. Käänny vähän. Suoraksi. Ja vasen ylös. Käänny. Aukee. Ja nyppyjä oikealle. Ja vaan se yli vaan saattaa kääntyä. Aukee. Ja nyppy täys. 90 oikee. Avaa sen loiva ylös. Jatkuu oikee. Yli. Ja oikee sinne. Ja avaa sen lyhyt ja heti niukkempi oikee. No okei. Okay. Ja oikee sinne ja kääntyy. Suoraks piirin. Ja vähän niukempi vaase. Alas. Kääntyy lopussa. Tässä kääntyy yli. Ja oikee loiva yli. Ja vaaseen ja... Joo, ja oikee yli. Ja vaase vähän tiukempi. Aukee ja oikee perä. Pyöre. Ja vasen alas, loiva ja oikee pitkä. Kääntyy vähän yli. Ja vasen yli. Aukee. Kääntyy lisää vasen täällä vähän pois. Aukee. Oikeelle lähtee. Takapikki vasen. Ja oikeelle lähtee. Oikee loiva. Ja oikee alas. Ja oikee vähän tiukempi. Pyöreä. Alas joo. Vasen pyöree sinne ylös. Ja takapikki vasen. Täältä. Ja oikee loiva yli. Huomio! Nyppy plus kerraava oikee! Nyppy plus kerraava oikee! Bravo. Vaan se sinne vaan. Loiva vaan se vähän kääntyy lopussa. Kääntyy tälle vähän loiman aukee vaan, mene vaan. Oho, ja vähän tiukempi. Aukee ja oikee perä. Vähän kääntyy. Ja vaan se ylös loivana. Ja oikee perään. Kääntyy. Ja vaan se loiva alas. No, pitkä on. Vähän kääntyy yli. Ei aukee. Ja oikee perään. Ja vaan sen siitä. Nää aukee se. Täys. Ja vasenta sinne. Vähän kääntyy ja nyppy täys. Ja oikeeta nää kyllä.
Tarkka oikee, joo. Siitä. Tarkka oikee sen sisälle. Vittu, tämä on täällä edessä. Vase! En niin, ei tästä pitkä pitäis oo. Oo, on menoo. Vasenta sinne pitkänä loivana vaan. No ja vasen yli, vähän kääntyy yli. No on, mennä vaan tästä näin ja... Noin. Ja vasen pitkä sinne ylös. Aivan. Ja vasen vähän tiukempi yli. Kääntyy vähän lisää. Ja aukee oikee perään. Ja oikee. Kääntyy. Ja vasenta sinne. Ja oikee alas. Pudottaa. Ja vasen ja oikee alas. Ja vasen pitkä. Pyöree, kääntyy vähän pitkästi, kääntyy ja oikee sinne. Huomio! Alamäkeen pitkä kirraava oikee. Pitkä kirraava oikee. Ihan on alta pois. Loiva vaan. Se tuli hyvin. No ainakin alusta toimii.